Hyvät, sanoisinko ystävät, tervetuloa tähän lasten ja nuorten mielenterveyden ongelmia käsittelevään seminaariin. Olen erittäin iloinen, että teitä on näin paljon. Ja olen iloinen myös siitä, että valtiovalta on pitänyt tätä tilaisuutta tärkeänä. Kiitän myös yhteistyökumppaneitamme, joita ovat EFTP, Suomen kansallinen verkosto ry, Helsingin seurakuntayhtymä, Turun seurakuntien perheasian neuvottelukeskus, Aseman lapset ry ja Lasten ja nuorten keskus. Meitä on lisäksi taloudellisesti tukenut Leena-Maija Jokivaltion rahasto. Kiitos heille. Nyt mä annan puheenvuoron sosiaali- ja terveysministeri Kaisa Juusolle, joka on ystävällisesti luvannut avata tilaisuuden. Monien tehtäviensä takia hän ei ole täällä paikalla, vaan esiintyy virtuaalisesti. Siis Kaisa Juuso. Hyvät lasten ja nuorten mielenterveyden ammattilaiset, hyvät tilaisuuteen osallistujat. Kiitos tilaisuuden järjestäjille eli Suomen psykoanalyyttiselle yhdistykselle, EFPP Suomen kansalliselle verkostolle, Leena-Maija Jokivaltion rahastolle sekä Aseman nuorille mahdollisuudesta avata keskustelutilaisuutenne tällä videotervehdyksellä. Lasten ja nuorten mielenterveyden häiriöt ja niihin liittyvän tuen saatavuus on yksi merkittävimmistä haasteista Suomen tulevaisuuden kannalta. Tilaisuutenne on toisin sanoen valitettavan ajankohtainen. THL:n mukaan varsinaisen mielenterveyden häiriön yleisyydeksi lapsiväestössä on laajojen väestötutkimusten perusteella arvioitu noin 15%. Vaikuttaa siltä, että erilainen lieväasteinen oireilu on yleistynyt. Lapsille tavanomaisia ongelmia ovat ADHD-tyyppinen oireilu, käytösongelmat sekä ahdistuneisuus. Monet mielenterveyshäiriöt ilmaantuvat ensi kertaa nuoruudessa. Eri tutkimusten mukaan jopa 1/4 nuorista kärsii jostain mielenterveyden häiriöstä. Ne ovatkin koululaisten ja nuorten aikuisten tavallisimpia terveysongelmia. Nuorilla 3 yleisintä mielenterveyshäiriötä ovat Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen mukaan ahdistus- ja ahdistuneisuushäiriöt, masennus- ja masennustilat sekä syömishäiriöt. Lisäksi erilaisia häiriöitä voi olla useampia yhtä aikaa. Hyvät osallistujat, palvelujärjestelmän kehittämisen lisäksi on pohdittava häiriöiden juurisyitä, koska ongelmia ei ole mahdollista ratkaista vain mielenterveyden hoitoon liittyviä palveluita lisäämällä. On myös muistettava, että lasten kehitys on yksilöllistä, eikä kaikki lasten oireilu aina viittaa mielenterveyden häiriöön. Käyttäytymisen ja keskittymisen vaikeudet voivat liittyä lapsen kasvuympäristön tekijöihin, jolloin ensisijaista on pyrkiä vaikuttamaan niihin. Esimerkiksi varhaiskasvatuksen ja koulujen tilasuunnittelussa ja toiminnan järjestämisessä tulee huomioida oppimisympäristön vaikutus lapsen mielenterveydelle. Edellä mainitsemani seikat ovat sovellettavissa myös nuorten oireiluun. Hallitusohjelmaan sisältyykin kirjaus laaja-alaisesta toimenpideohjelmasta nuorten syrjäytymisen ehkäisemiseksi ja hyvinvointivajeen ja mielenterveyden ongelmien paikkaamiseksi. Ohjelmaa valmistellaan parhaillaan opetus- ja kulttuuriministeriössä. Lisäksi tulee muistaa mielen ja kehon yhteys. Liikunnalla ja fyysisellä aktiivisuudella on keskeinen merkitys ihmisten kokonaisvaltaiselle hyvinvoinnille. Hallituksen Suomi liikkeelle -ohjelmalla edistetään kaikenikäisten liikkumista ja toimintakykyä. Ohjelmassa on mainittu yhteensä 16 toimenpidettä, joista yli puolet on kohdennettu lasten ja nuorten liikkumisen ja liikunnallisen elämäntavan edistämiseen. Ehkäpä menneiden aikojen sanonta terveestä sielusta terveessä ruumiissa
todella sisältää ajatonta viisautta. Hyvät kuulijat, kuten jo aluksi totesin, lasten ja nuorten mielenterveyden häiriöt ja niihin liittyvän tuen saatavuus on yksi merkittävimmistä haasteista maamme tulevaisuuden kannalta. Ennaltaehkäisyn lisäksi se tarkoittaa nykyisten toimintatapojen arvioimista ja uusien toimintamallien luomista. Lasten ja nuorten mielenterveyden tukemisessa sosiaalipalveluilla on tärkeä rooli. Sosiaalityössä käytettävät psykososiaalisen tuen menetelmät, kuten yksilö-, perhe- ja verkostotyö sekä sosiaalipalveluissa tarjottava vanhemmuuden tuki voivat merkittävällä tavalla parantaa lapsen ja nuoren tilannetta. Hallitus pyrkii vastaamaan lasten ja nuorten tuen tarpeeseen vahvistamalla etenkin perustasolta saatavaa tukea niin sanotun terapiatakuun muodossa. Korostan sitä, että terapiatakuu on muutakin kuin lyhytpsykoterapiaa. Voin ilokseni kertoa, että hallitusohjelmaan kirjattu lasten ja nuorten terapiatakuun valmistelu on aloitettu ministeriössä. Tavoitteemme on antaa hallituksen esitys budjettilakina eduskunnalle syksyllä 2024. Hyvinvointialueille kohdennetaan tähän liittyen lisärahoitusta 35 miljoonaa euroa vuodessa. Parasta aikaa valmistellaan yhdessä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kanssa vaihtoehtoisia toteuttamistapoja terapiatakuulle. Muutoksia tullaan tekemään ainakin terveydenhuoltolakiin. Terapiatakuun tarkoituksena on vahvistaa lasten ja nuorten perustason palveluissa tarjottavaa mielenterveyteen liittyvää tukea. Tilanteen korjaaminen lainsäädännöllä vaatii huolellista valmistelua, koska lasten ja nuorten perusterveydenhuollon mielenterveyspalveluihin ei ole Suomessa luotu riittäviä rakenteita. Edellä mainitun seurauksena sosiaalihuollon kasvatus- ja perheneuvontaa antava henkilökunta on käytännössä tuottanut myös terveydenhuollon vastuulle kuuluvia hoidollisia palveluja. Onkin erittäin tärkeää, että terapiatakuun käytännön toteutuksessa huomioidaan perheneuvoloiden rooli kasvatus- ja perheneuvontaa tarjoavana sosiaalihuollon palveluna. Hyvät osallistujat, terapiatakuun käytännön toteuttaminen edellyttää myös perusterveydenhuollon rakenteiden selkeyttämistä ja osaamisen vahvistamista sekä työn uudelleenjärjestelyä. Lisäksi tarvitaan uutta resurssia. THL on tuottanut osana lapsistrategian toimeenpanoa loppuraportin hankkeesta, jossa pyrittiin tunnistamaan vaikuttavuutta lisääviä tekijöitä. Palvelujärjestelmän kohentamiseksi keskeistä on varmistaa perusterveydenhuollon rakenteet, joissa lapsi tai nuori arvioidaan ja joissa palvelu tai tarvittava terapia tuotetaan. Neuvolaikäisillä lapsilla myös mielenterveyteen liittyvien huolien osalta toimiva rakenne on lasten neuvola. Hyvinvointialueille Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ehdottaa perustason mielenterveystyöryhmiä. Ne mahdollistaisivat sen, että peruskouluikäiset voisivat saada koulujen opiskeluhuollosta mielenterveyden lähipalvelua. Tämä edellyttää kuitenkin uutta resurssointia opiskeluhuoltoon. Jollakin tavalla tulisi ratkaista myös se, että lasten ja nuorten kanssa työskentelevien perustutkintoihin sisältyy tällä hetkellä liian vähän lasten ja nuorten mielenterveyttä koskevia opintoja. Onneksi viime vuosina lasten ja nuorten perustason palveluissa on aktiivisesti hyödynnetty näyttöön perustuvia psykososiaalisia hoitomuotoja. Ne ovat näissä ikäryhmissä aina ensisijaisia. Näitä ovat esimerkiksi masennusoireisiin suunnattu vuorovaikutusohjanta IPC-N, ahdistuneisuusoireisiin suunnattu Cool Kids. Menetelmien käyttöön on koulutettu etenkin koulukuraattoreita ja terveydenhoitajia. Heidän mahdollisuutensa käyttää uutta osaamistaan riippuu riittävästä henkilöstöresurssista, eli mahdollisuudesta käyttää aikaa interventioiden toteuttamiseen.
Mikäli psykososiaaliset hoitomuodot eivät riitä, perustason tehtäviin kuuluvat myös tavallisimpien mielenterveyden häiriöiden lääkehoito. Lasten ja nuorten kohdalla oleellista on samalla työskentely heidän perheidensä kanssa. Tämä kaikki edellyttää riittävää ja moniammatillista resurssia sekä osaamista. Hyvät lasten ja nuorten mielenterveyden ammattilaiset. Haluan lopuksi vielä erikseen mainita hallituksen sitoutumisen psykoterapiapalvelujen saatavuuden vahvistamiseen. Tämä tapahtuu uudistamalla psykoterapeuttikoulutusta kaksiportaiseksi ja säätämällä ensimmäisen portaan koulutuksen maksuttomaksi. Pitkällä tähtäimellä tämän arvioidaan parantavan tuen saatavuutta. Toivon, että sekä tämä että hallitusohjelman muut toimenpiteet tukevat teitä työssänne sekä antavat uskoa siihen, että ponnistelunne on myös hallituksen taholta havaittu ja tavoitteemme on yhteinen. Kiitos siitä, että jaksatte välittää. Kiitos Kaisa Juusolle. Ja tämän jälkeen jatketaan tätä ohjelmaa niin, että on tämä lasten ja nuorten lisääntyneet mielenterveyden ongelmat, mikä ajassamme uhkaa lasten ja nuorten kehittyvää mieltä. Ja tässä aloittaa lastenpsykiatri, psykoanalyytikkokandidaatti Ilkka Koponen Kuopiosta lasten ja mielenterveystyön vaikuttavuudesta. Ja sen jälkeen jatkaa nuorisopsykiatri ja psykoanalyytikko Eija Repo nuorten mielenterveystyön vaikuttavuuden lisäämisestä myöskin. Ja sitten lääketieteen tohtori, lastenpsykiatri, lasten ja nuorten psykoterapeutti Eeva Huippo jatkaa sitten tästä kansallisesta lapsistrategiasta. Sen jälkeen toivottavasti jää aikaa keskusteluun. Olkaa hyvä. Ilkka aloittaa. Mielenterveyshäiriöitä. Ajatellaan, että niitä esiintyy noin 20% lapsista ja erityistason hoitoa ja tutkimusta tarvitsee noin 10% lapsista. Tulosyyt lastenpsykiatrialle voivat liittyä hankalaan käyttäytymiseen, vaikeuksiin koulunkäynnissä, hankaluuksiin kaverisuhteissa tai asettumisessa yhteisiin sääntöihin ja aikuisen ohjantaan. Mielialaongelmiin ja ahdistuneisuuteen voi liittyä itsetuhoista käyttäytymistä. Joskus meillä on tiedossa altistava traumaattinen kokemus, mutta aina ei ole. Melko usein arvioidaan kehityksellisiä neuropsykiatrisia oireita. Joskus lapsen oireilu viittaa myös vakavaan mielialahäiriön tai psykoottiseen oireiluun. Lastenpsykiatrinen arvio on aina kehityksellinen ja oireet suhteutetaan lapsen kehitystasoon ja oireet voivat näyttäytyä myöhemmin nuoruudessa tai aikuisuudessa toisella tapaa. Arvio tehdään tässä ja nyt, ja onnistuneella hoidolla pystytään usein melko luotettavasti vaikuttamaan lapsen kehityskulkuun positiivisesti, vaikka kehityksen lopullisia kohtaloita aikuisuudessa ei voisikaan tietää. Työskentelen Pohjois-Savon hyvinvointialueella yliopistosairaalan lastenpsykiatrian poliklinikalla erikoislääkärinä, ja tämän puheen näkökulma on erikoissairaanhoidon poliklinikan näkökulma. Meidän työryhmän asiakkaita ovat lapset perheineen. Lapset tässä työryhmässä iältään 6-7-vuotiaasta alkaen 14-15-vuotiaaksi saakka ja joskus pidempäänkin. Osana lastenpsykiatrin työtä teen myös lasten ja nuorten psykoterapia-arvioita sekä joitakin lyhyempiä ja pitkiä psykoterapioita käyntitiheydeltään kertaviikkoisesta 4 kertaa viikossa.
Poliklinikallamme tehdään työtä osana moniammatillista työryhmää, mikä tarkoittaa, että lastenhoitoon osallistuvat lääkärien ja sairaanhoitajien lisäksi psykologit, sosiaalityöntekijät ja toimintaterapeutit. Ammattiryhmien kautta myös lapsen ja perheen ongelmia tarkastellaan monitieteisesti hoitotieteen, lääketieteen, psykologian ja sosiaalitieteiden näkökulmasta. Verkostoyhteistyö päiväkodin, koulun, sosiaalitoimen ja mahdollisten ulkopuolisten kuntoutustahojen kanssa on tärkeää. Lasten psykiatrisessa arviossa pyritään saamaan käsitys lapsen näkyvästä ja havaitusta oireesta ja näiden yhteyksistä lapsen kehitysvaiheisiin ja perheen elämäntilanteeseen ja riskitekijöihin. On tärkeää pyrkiä kuulemaan, mitä lapsi oireilullaan pyrkii viestimään. Uhmakkaan käyttäytymisen takana voi olla pelokas ja turvaton lapsi, joka pyrkii rakentamaan itselleen turvallisuutta määrittelemällä säännöt mieleisekseen ja näyttämällä voimansa muille. Koululaisen levoton liikehdintä, vaikeus pysyä paikallaan, voikin olla lapsen pyrkimystä nostaa vireystilansa, jotta pystyisi opiskelemaan. Lapsen on vaikea sanoittaa tunteitaan ja ajatuksiaan ilman aikuista, ja tämä voi näkyä hankalana käytösoireen. Tiedetään, että pitkään jatkuva, poikkeuksellinen kuormitus lapsen elämässä lopulta alkaa vaikuttamaan lapsen mahdollisuuksiin elää ikätasoista lapsen elämää. Koulunkäynti, suhteet vanhempiin tai ikätovereihin hankaloituvat. Leikki loppuu, unet tai syöminen häiriintyvät. Kasvu ja kehitys voi pysähtyä. Lapsen kokemusta on mahdollista tavoittaa ja sanottaa, kun lapselle annetaan tilaa ja aikaa kertoa omalla tavallaan, joskus puhumalla, joskus piirtämällä, leikkimällä tai muun yhteisen tekemisen tai olemisen kautta. Kun lapselle välittyy kokemus, että hänestä on kiinnostunut eikä puske liikaa, on lapsi usein hyvin motivoitunut tutkimaan ja raivaamaan kasvun ja kehityksen esteitä elämässään, sikäli kun hänen oireilu on näistä kiinni. Lasten psykiatrialla on sanonta, että lapsi tuo vanhempansa hoitoon. Usein vanhempi herääkin pohtimaan omaa elämäntilannettaan ja motivoituu hakemaan apua myös itselleen lapsen haasteiden myötä. Perhetutkimuksen kautta vanhemmat voivat tulla paremmin tietoisiksi ylisukupolvisten taakkojen merkityksestä, ja lapsen saaman hoidon myötä vanhempi saattaa huomata oman vaille jääneen tarvitsevuutensa. Mitä pienemmän lapsen hoidosta on kyse, sitä tärkeämpi on hoitaa myös lapsen aikuista. Lasten psykoterapeuttiseen hoitoon kuuluu lapsen vanhemman tapaaminen joskus hyvinkin tiiviisti. Yksilö- tai perhepsykoterapia lapselle ja perheelle voi toteutua joskus myös näiden yhdistelmänä. Aikuisten omaan diagnostiikkaan ja hoitoon lasten psykiatrialla on vain rajatut mahdollisuudet osana lapsen hoitokontaktia, ja aikuisia pyritään ohjaamaan myös aikuisten omiin palveluihin. Ongelmana tässä on aikuisten hoidon hankala resurssitilanne, jolloin tarvittavia tutkimuksia ja hoitoja joutuu etsimään ja odottamaan. Usein lastenpsykiatrian asiakkaan vanhemmalla ei myöskään ole riittävää toimintakykyä tai taloudellisia mahdollisuuksia hakea itselleen aktiivisesti apua. Ei ole ollenkaan tavatonta, että lapsen ADHD-oireilua tutkiessa käy ilmeiseksi, että toisella tai kenties molemmalla lapsen vanhemmista voi olla myös samankaltaisia diagnosoimattomia ja hoitamattomia oireita. Perhepsykiatristen lähestymistapojen kehittämisessä olisi todennäköisesti mahdollisuuksia, jotka hyödyttäisivät sekä lapsia että heidän vanhempiaan ja säästäisivät kaikkien resursseja. Erityisesti näin on pitkäaikaista apua tarvitsevien lapsien ja perheiden hoidossa. Lääkehoitojen rooli lasten mielenterveystyössä painottuu erikoissairaanhoitoon ADHD:n lääkehoitoa lukuun ottamatta. Lääkehoito on joskus hyvinkin tarpeen, mutta ei juuri koskaan ainoa tai ensisijainen hoitomuoto. Lääkehoidosta ei olekaan ratkaisua kehittyvän lapsen ja kehittyvien aivojen haasteisiin. Lapsi tarvitsee ihmistä ja vuorovaikutusta, ja tätä ei voi lääkehoidolla korvata. Aikuisella toimivaksi osoitettuja lääkehoitoja
ei voi soveltaa lapsiin. Lääkehoidon tulisi lapsilla, silloin kun sitä arvioidaan tarpeelliseksi, yhdistyä aina riittävään psykososiaaliseen tukeen tai psykoterapeuttiseen hoitoon. Samasta syystä digitaalisilla interventioilla ei lasten kohdalla voi korvata ihmiskontaktin tarvetta. Osana hoidollisia interventioita erilaiset digitaaliset ohjelmat ja pelit voivat kuitenkin olla. Lasten määrä on vähenemässä. Syntyvyyden vähentyessä ja elinajan odotteen kasvaessa sekä lasten absoluuttinen ja suhteellinen määrä on pienenemässä tulevina vuosikymmeninä. Nykyiset ja tulevat lapset ovat tulevien sukupolvien vanhempia, työntekijöitä ja vastuunkantajia. Onkin hyvin tärkeää, että mahdollisimman monen lapsen kasvuun ja kehityksen esteisiin saataisiin puututtua, jotta lapsi pääsisi kiinni ikätasoiseen kasvuun ja kehitykseen. Lapsi ja nuori, joka on saanut kasvaa suhteellisen turvattuna ja jolla on ollut kasvunsa varrella hyviä ihmissuhteita, todennäköisesti kokee elämänsä merkitykselliseksi ja haluaa olla toimelias yhteisössään ja ihmissuhteissaan myös aikuisena. Ja voi näin edistää yhteisiä asioita, kuten tehdä työtä ja rakastaa itseään ja lähimmäisiään. Kliinisen kokemuksen ja olemassa olevan tutkimustiedon perusteella tiedämme, että varhaislapsuuden tapahtumilla, raskausajan olosuhteilla ja edellisiltä sukupolvilta välittyvillä taakoilla ja kuormitustekijöillä on pitkäkestoisia ja kliinisesti merkittäviä vaikutuksia syntyvien lasten terveyteen ja hyvinvointiin. Ja nämä vaikutukset jatkuvat pitkälle aikuisikään, ja nämä näkyvät aikuisten psyykkisessä ja somaattisessa sairastuvuudessa, syrjäytymiskehityksessä, yhteydessä rikollisuuteen ja elinajan odotteeseen. Keinoilla, jotka tähtäävät stressaavien elämäntapahtumien vähenemiseen, vähentävät negatiivisia tunnekokemuksia ja koettua stressiä ja parantavat terveyskäyttäytymistä, todennäköisesti voidaan vaikuttaa mainittujen terveysriskien realisoitumiseen. Lapsuus- ja nuoruusiän hankaluudet ovat myös yhteydessä seuraavan sukupolven käytöspulmiin ja vastaavasti positiivinen kehitys nuoruudessa ja nuorena aikuisena on yhteydessä seuraavan sukupolven lasten hyvinvointiin. Lasten mielenterveystyön hyödyt ovat pitkäkestoisia ja vointi voi olla edistyvä vielä pitkään interventioiden jälkeenkin. Tämä on todettu monen psykoterapian yhteydessä. Psykoterapeuttinen hoitosuhde on erityislaatuinen ihmissuhde. Pitkissä psykoterapioissa terapia-aikojen ja ulkoisten puutteiden toistuvuus ja terapeutin asenne luo tilaa, jossa lapsi voi lähteä koostamaan tarinaansa omilla ehdoillaan. Tiiviissä ja pitkäkestoisessa psykoterapiassa lapsen oireet voivat muodostua tavallaan itselleen kontrolliksi ja muutokset voinnissa voidaan erottaa satunnaisista tekijöistä. Hoidollisesti tärkeät asiat tiivistyvät ja tulevat mahdolliseksi työskentelyn kohteeksi. Hyvässä terapeuttisessa vuorovaikutuksessa työstettävien asioiden suhteen vähän kerrassaan voi tapahtua siirtymää ja muutosta uhkien ja pelkojen hallitsemasta maailmasta maailmaan, jossa tapahtuneet ikävätkin asiat voivat jäsentyä osaksi omaa elämänhistoriaa uudella tapaa, siten etteivät enää hallitse eivätkä rajoita lapsen psyykkistä vapautta. Psykoterapeuttisessa suhteessa vaikeat hetket, joita lapsi on joskus kokenut yksin, on mahdollista elää ja työstää yhdessä toisen kanssa eläen uudelleen siten, että käsittämätön tulee ymmärrettävämmäksi, saa muotoja esimerkiksi leikin, piirtämisen, puhumisen ja yhdessä olemisen kautta. Hankalista kokemuksista selviämiseen ei tietenkään aina tarvitse psykoterapiaa, ja toivottavasti mahdollisimman usein lapsella onkin elämässään luotettava aikuinen, jonka kanssa voi saada elämän vaille jäämisille ja hankalille kokemuksille korvaavia ja korjaavia kokemuksia. Mikäli lapsella ei tällaista aikuista ole, voi tiivis ja pitkäkestoinen psykoterapeuttinen hoito olla paras mahdollinen ratkaisu.
Myös tilanteissa, joissa lapsella on pitkäkestoinen tai parantumaton somaattinen sairaus tai kehityksellinen pulma, tiivis supportiivinen psykoterapia voi olla eettisesti perusteltu ratkaisu. On tärkeää, että psykoterapeuttisia hoitoja on tarjolla julkisella sektorilla, eikä niiden saatavuus saisi olla perheen toimintakyvystä tai maksukyvystä kiinni. HYS lastenpsykiatrian klinikassa lähes kaikilla erikoislääkäreillä ja suurella osalla muista erityistyöntekijöistä ja osalla sairaanhoitajista on psykoterapiakoulutus ja teemme paljon hoitoja itse. Myös taloustieteen puolelta on vahvaa näyttöä, että varhaisemmat investoinnit ja interventiot lasten ja nuorten hyvinvointiin vahvistavat myöhempien interventioiden tuottavuutta. Psykoterapioiden osalta tutkimusnäyttöä on kertynyt monipuolisesti lyhyistä hoidoista, mutta enenevässä määrin myös pitkistä hoidoista. Enemmän ja parempaa tutkimusta tarvitaan. Usein kuitenkin ihmiset, jotka tekevät psykoterapeuttista työtä vaikeimmin oireilevien ihmisten ja perheiden parissa, eivät ole samoja ihmisiä, jotka lukevat ja tekevät tutkimustyötä ja toisinpäin. Voi olla haasteellista olla samanaikaisesti hyvä tutkija ja hyvä kliinikko. Kuluneen vuoden aikana yhteiskunnassamme on keskusteltu mielenterveystyön kriisistä, työntekijöiden määrän vähenemisestä ja taloudellisten resurssien tiukkenemisesta. On myös esitetty huolta lasten ja nuorten mielenterveysongelmien räjähtämisestä käsiin. Edustamani lastenpsykiatrian klinikan osalta tilanne on näihin huoliin nähden ollut vielä varsin hyvä. Meillä on erikoislääkärien virat täynnä ja erikoistuvia lääkäreitä on tullut alalle. Tilanne on hyvä myös muiden ammattiryhmien osalta. Lastenpsykiatrialla henkilöstön vaihtuvuus on ollut vähäistä ja monella työntekijällä on vuosien ja vuosikymmenien kokemus alalta samassa työpaikassa. Lähdemäärissä on vuosittaista vaihtelua, mutta ei trendimäistä nousua vuodesta toiseen. Toistaiseksi ensikäynneille on päässyt suhteellisen pienin viivein ja kiireellisessä tilanteessa nopeastikin. Myöskään osastotutkimukset tai psykoterapeuttiset hoidot eivät ole hankalasti jonoutuneet. Pientä huolta aiheutuu muiden psykiatrian alojen hankalasta tilanteesta, joiden vuoksi meilläkin lastenpsykiatrialla nuorisopsykiatrille iänmukaisessa siirtymisessä on pitkiä viiveitä. Lastenpsykiatrian kouluikäisten työryhmässä hoidetaan ja kannatellaan nuoria, jotka iän puolesta olisivat jo nuorisopsykiatrian asiakkaita. Mikäli nuorisopsykiatrian tilanne jatkuu pitkään hankala, alkaa tämä vaikuttamaan myös meidän mahdollisuuksiin vastaanottaa, tutkia ja hoitaa uusia lastenpsykiatrisia lähetepotilaita. Yhteistyötä nuorisopsykiatrian suuntaan tehdään kuitenkin mielellään, ja yhteistyötä olisi mahdollista edelleen kehittää. Kahvipöytäkeskusteluissa on esimerkiksi pohdittu yhteisen psykoterapiatyöryhmän ajatuksesta 12-15-vuotiaille, jolloin hoitoa tarvitsevien varhaisnuorten tai nuorten hoitoon ei tulisi byrokratiasta johtuvia viiveitä tai katkoksia. Toisena huolenaiheena hyvinvointialueiden syntymiseen liittyvät organisaatiomuutokset. Pidetään tärkeänä, että hoitoketjuja saadaan rakentaa paikallistason ja erikoissairaanhoidon välillä. Perustyön laadun ylläpitäminen ja työmuotojen kehittäminen on muutosten äärellä tärkeää. Työntekijät tarvitsevat työrauhaa, jotta perustyö voi jatkua. Organisaatiomuutoksiin liittyen on esitetty huolta päätöksenteon siirtymisestä liian kauaksi lastenpsykiatrisesta kliinisestä todellisuudesta, jolloin lastenpsykiatrian erityispiirteiden, kuten moniammatillisen verkostoyhteistyön, psykoterapiakoulutuksen merkityksen ja psykoterapiatyötä tekevien ammattilaisten koulutustarpeita ei ymmärretä. Lastenpsykiatrialla ei ole käytössä kalliita koneita eikä lääkehoitoja, vaan hoito ja tutkiminen perustuu ihmisten väliseen vuorovaikutukseen.
Ammattitaidon perustana on jatkossakin työntekijöiden henkinen pääoma, kiinnostus opiskella lisää. Viimeiset slaidit. Ja tuossa on nuo lähteet, ja jos sieltä nyt mainitsen, niin siinä ehkä ensimmäinen on semmoinen kiinnostava, se on tämä Adverse Childhood Experiences -tutkimus, jossa on tutkittu näitä lapsuusajan tällaisia hankalia tai kaltoinkohtelukokemuksia ja niiden yhteyttä niin kuin aikuisten terveyteen. Sitten tuolla on muutama tutkimus, jotka liittyy tähän Dunedinin pitkäaikaisseurantaan. Se on sellainen Uudessa-Seelannissa tehty tutkimus, joka on kestänyt yli 50 vuotta, eli on tutkittu alun perin 1000 lasta, ja nyt he on jo keski-ikäisiä, niin hyvin tarkkaan, ja siitä on pystytty myös tämmöistä niin kuin sukupolvien yli meneviä niin kuin vaikutuksia arvioimaan. Kiitos. Kiitos. Suuret kiitokset. Ja sitten Eija jatkaa nuoruusikäisistä. Ja pikku hetki, kun saadaan omat diani tähän esille. Lähti väärästä päästä. Noin. Joo, kiitos Ilkka. Tuossa mietittiin aluksi, että joo, kiitos Ilkka. Mietimme tuossa aluksi ennen tilaisuuden alkamista, että onko meillä päällekkäisyyksiä, mutta mä kiitän sinua, koska tämä oli nyt hyvä pohjustus siihen, mitä mä aion sanoa, ja mulla on vähän erilainen näkökulma tähän, mutta ajattelin, että kun sä puhuit vanhemmuudesta ja perheestä ja miten suuri merkitys niillä on niin kuin lapsen kehityksen kannalta ihan sillä lähimmällä ympäristöllä, niin nyt kun me siirrymme nuoruusikään, niin mun näkökulma on ehkä enemmän tällainen niin kuin yhteiskunnallinen. Ja mä ajattelisin, että se on se suuri muutos, mikä tapahtuu lapsuudesta nuoruuteen, että se katse kääntyy sieltä perheestä nuorella yhteiskuntaan päin. Ja tästä näkökulmasta mä olen rakentanut tätä esitystä. Ihan tällaisena pienenä muistutuksena, että nuoruusikä on aika pitkä ajanjakso ja siihen sisältyy monta erilaista vaihetta, jossa jokaisessa on omat kehitystehtävänsä ja on todella nämä 12-13-vuotiaat, ehkä nyt jo varhaisnuoruusikää tänä päivänä elävät. Joo, siis niin. Eli nuoruusikä on pitkä jakso ja siinä on erilaisia vaiheita ja että jokaiseen vaiheeseen liittyy omanlaisensa tärkeät kehitystehtävät ja nuorisopsykoterapian puolella se slogan kuuluu, että nuoruusikä on toinen mahdollisuus, eli se mikä joskus lapsuudessa on ollut hankalaa ja jäänyt käsittelemättä, voidaan käsitellä uudelleen vähän sukeltelemalla takaisin niihin lapsuuden tunnelmiin nuoruusiässä. Ja joka tapauksessa erilaiset lapsuudessa jo kertaalleen läpikäydyt kehitystapahtumat tulevat nuoruusiässä uudelleen käsittelyn piiriin. Mutta tässä muistutukseksi, ja toki jokainen tietysti tietää, että 12-13-vuotias on hyvin erilainen kuin 15-16-vuotias ja 15-16-vuotias erilainen kuin 20-vuotias. Tai ainakin näin tulisi olla ja on syytä huolestua, jos tällaista kehityskulkua ei ole havaittavissa. Noin. Ja tässä vielä tämmöinen tiivistys siitä, mitä ne nuoruusiän kehitystehtävät nyt ovat, mihin ne liittyvät, ja että niitä
perinteisesti on jaettu 3, ja että ensimmäinen ja tärkein, joka alkaa heti varhaisnuoruusiässä puberteetin ensimmäisten muutosten myötä, ruumiillisten muutosten myötä, on oman ruumiin uudenlainen haltuunotto. Ja siinä voisiko sanoa ruumiillinen eriytyminen ja itsenäistyminen ja tietysti sen kypsyvän ruumiin, seksuaalisesti kypsyvän ruumiin haltuunotto. Ja että tässähän on tärkeitä asioita, on kaikki tämä, mikä tulee esimerkiksi, mistä keskustellaan nyt tällä hetkellä, että mikä siihen vaikuttaa, on somekulttuuri, mutta nuoruusikään luonnollisesti kuuluu vertailuun samanikäisiin ja vanhempiin ja miten asettuu siihen omaan ryhmäänsä. Ja herkkyys näillä alueilla on todella merkittävää. Sitten on tämä identiteettikehitys, kuka minä olen, mitä minä haluan. Minä en ole enää se lapsi, mutta mitä tässä nyt oikein tapahtuu ja mitä nämä kummalliset tuntemukset ja omassa ruumiissa on ja että miten niihin pitäisi suhtautua ja mihin niiden perusteella. Ja kaikenlaisten ympäristöstä tulevien odotusten ja omien odotusten perusteella rakentaa pikkuhiljaa omaa käsitystä siitä, kuka minä olen. Ja tässä on laittanut tähän objektiivisuuden kehitys, mutta se oikeastaan tarkoittaa, se kehitystehtävä on tietysti se tärkeä irtautuminen lapsuuden vanhemmista ja suuntautuminen uuteen. Eli siis ikätovereihin, muihin aikuisiin näkökulma laajenee perheestä vielä enemmän kohti maailmaa. No, me emme kasva, emmekä elä totisesti tyhjiössä ja että meillä on tämä on tavallaan niin kuin mun näkökulma tähän, mikä ihmisen kehityksessä ja ihmisenä olemisessa on olennaista. Ja se on se, että me olemme toisaalta ruumiillisia olentoja, joiden kehityskulkuja suuressa määrin ohjaavat meidän omat tämmöiset niin kuin perustarpeet, ihan ravinto. Mutta myös rakkaus on perustarve ja tarve olla suhteessa toisiin ihmisiin syntyy tietysti pienen lapsen pitkäaikaisesta avuttomuudesta ja tarpeesta saada hoivaa ja huolenpitoa ja vastakaikua itselleen. Eli siis ihmisyys toteutuu ruumiissa ja ruumiin kautta. Ihminen syntyy ruumiillisesta yhteydestä varhaisessa vuorovaikutussuhteessa. Ruumiillisuus on aina läsnä eikä sitä voi ohittaa. Toisaalta ihmisyyttä ei voi pelkistää tietenkään pelkäksi ruumiiksi, ruumiillisuudeksi, anatomiaksi. Ja toisaalta ihmisyys on elämistä, liikettä ja sosiaalisuutta sekä vuorovaikutusta. Et ihminen on yhteiskunnan läpäisemä. Me ei eletä todellakaan missään tyhjössä, vaan me eletään siinä kulttuurissa ja ympäristössä, johon me ollaan synnytty. Ja Ilkka puhui näistä ylisukupolvisista traumoista, niistä ylisukupolvisista siirtymistä, ja ne on tietenkin niin kuin tärkeä osa. Se voi olla niin kuin yhden perheen tasolla, mutta myös meidän kulttuurin tasolla. Me eletään koko ajan historiaa myös uusiksi, ja se historia on meissä läsnä kulttuurissa. Eli ihminen on yhteiskunnan läpäisemä, mutta ihmisyyttä ei toisaalta voi pelkistää sosiaalisuuteen. Eli tämä hymyilevä naama tässä keskellä on tietenkin se yksilö tai identiteetti tai persoona. Mutta näiden kahden kohtaamispaikka on yksilö. No, tässä on pieni katsaus tähän niin kuin historiallisuuteen. Meillä on jokainen sukupolvikokemuksia. Ja jokaisen sukupolven kokemukset vaikuttavat seuraaviin ja tuleviin sukupolviin. Tämä nuorisoikä on sukupolvi Z, joka on 100% digitaalinen, eli kuten huomasitte, kun tyttäreni lähti, niin heti iski avuttomuus. Se on ihmeellistä. Mä en lakkaa ihmettelemästä sitä, miten voidaan todella puhua diginatiiveista ihmisistä. Toinen on tämä maailman globalisaatio hyvässä ja pahassa. En tiedä, mikä se paha on, mutta siis niin kuin, että kaikki on kansainvälistä ja maailma on tavallaan yksi. Ja sitten ehkä joskus välillä unohtuu, että maailmassa ja maapallolla on hyvin erilaisia alueita ja hyvin erilaistenkin ongelmien
kanssa kamppailevia väestöryhmiä. Mutta tämä globalisaatio ehkä vaikuttaa siihen, että semmoisen perinteisten traditioiden merkitys vähenee. Ja traditioiden merkitys lienee ollut taas siinä, että se on tuonut ihmisiä yhteen ja luonut tietynlaista turvaa kaikessa toistuvuudessaan ja ennakoitavuutta ja ehkä nimenomaan tähän yhdessäoloon liittyvää. Tämä on semmoinen kyseenalainen asia, että onko ihmissuhteet vähemmän tärkeitä. Yksinäisyys on selvästi lisääntynyt, yksin asuvien elävien ihmisten määrä on lisääntynyt. Ja lapsia, niin kuin Ilkka sanoi, niin syntyy vähemmän. Tosin ei se tietysti ihmissuhteista vähemmän merkittäviä, vaan monet todella niin kuin kaipaisivat enemmän ihmissuhteita. Mutta on tietysti sitten tämä virtuaalisten suhteiden maailma, jolla on iso osa. Ja tämä on tietysti sitten semmoinen, sanotaan, että onko oman sukupolven kannalta huolestuttava asia ja hermostuttavakin asia, että sitä informaatiota tulee niin valtavasti koko ajan ja siihen sortuu siihen scrollailuun ja katsoo sitä ja katsoo tätä ja välillä tulee sellainen olo, että ei nyt kyllä ehdi mitenkään niin kuin siinä välissä ajatella, että mitä tämä nyt tarkoittaa tai mitä tämä merkitsee, että se on semmoista, vähän niin kuin semmoista jatkuvaa pommitusta. No, joku on varmaan viisaampi tässä sanomaan, että minkälaisia kaikenlaisia vaikutuksia siellä nyt voisi niin ajatella ihan kognitiivisiin toimintoihin olevan, mutta siis tietysti se, mihin siinä jää koukkuun, on se nopea mielihyvä ja ne dopamiinishotit, mitä sitä kautta saa. Ja että se voi tietysti vaikuttaa siihen, että se on itse kontrolloitavissa ja hallittavissa ja se on helpompaa kuin ihmiset voi aina vaihtaa, tai jos tulee hankala tai tylsä juttu, niin ottaa jonkun uuden syötteen käyttöön. Mutta mä ajattelen niin kuin tässä yhteydessä, niin mä itse koen, että on todella niin kuin tärkeää miettiä myös sitä, että se sukupolvi, tai nykyisten nuorten sukupolvi, kyllä heillä on erilainen maailma kuin itsellä on ollut. Että jos mä ajattelen, että meille sanottiin, että mitä meillä oli ennen kuin meillä oli floraa, niin se on ihan toisenlainen kysymys, että mikä toi on. En osaa käyttää lankapuhelinta, niin kuin mun tyttäreni Maile lohdutti, kun taistelin näiden videoiden kanssa. Äiti, en mäkään osaisi käyttää lankapuhelinta, että älä nyt sure. Tässä laitan nämä kaikki samaten. No se tietysti, minkälainen se kulttuuri on ja minkälaista maailmaa sukupolvi elää, vaikuttaa siihen, minkälaisia ilmiöitä seuraa. Tämä hikikomori on siis japanilainen käsite nuorelle. Ennen meillä oli peräkamarin poikia, nyt meillä on hikikomoreita, jotka elää siis täysin sulkeutuneena virtuaalimaailmaan. Ja ehkä heillä on sitten vanhemmat, jotka tuovat ruokaa sinne oven taakse. Ja hakee välillä ehkä roskat pois, vaikkei ehkä kovin usein tuosta kuvasta päätellen. Mutta siis tämähän on ihan tuttu ilmiö, jonka kanssa monet vanhemmat joutuu kampailemaan. Koulut huomaa, joku jää sinne pelimaailmaan tai virtuaalimaailmaan kiinni. Sitten on tämä, mikä on elämän tarkoitus. Meillä on kaikkea, mutta onko meillä mitään? Tämä liittyy tähän nopeisiin syötteisiin ja mielihyviin, että kun ei ajatella, ei ehdi oikein syntyä merkityksiä. Ja sitten voi yhtäkkiä havahtua siihen, että niin, mitäs mun pitikään tehdä? Olisiko tässä jotakin sellaista, mikä olisi jotenkin mielekkäämpää kuin saada vain uusia impulsseja. No, tämä on tietysti niin paljon puhuttava asia, tämä väkivalta tai väkivallalla oireilu ja jengiytymiset ja monenlaiset käytöksessä ilmenevät vaikeudet. Mä en haluaisi sanoa oireet, mä selitän kohta miksi. Ja sitten niin kuin ihmissuhteiden merkitys, eihän se meitä lakkaa askarruttamasta ja miten opettaa tunnetaitoja. Siis niitä taitoja, joita jollakin lailla ajattelisin, että olisi hyvä oppia alusta saakka ja
varhaisesta vuorovaikutuksesta lähtien. Ja mä itse yhdistän nämä kaikki siis myös siihen, minkälainen kulttuuri meillä on, minkälainen yhteiskunta meillä on ja siis tasa-arvo. Eli sitä enemmän kuin ehkä koskaan mä ajattelen, että olisi syytä miettiä ihan arvokysymyksiä ja eettisiä kysymyksiä, että mihin tämä maailma on menossa, jos annetaan vain asioiden mennä. Tässä on nämä kaikille ehkä meidän sukupolvelle tutut. Vapaus, veljeys, tasa-arvo. Mutta siis mikä on hyvää ja mikä on tavoittelemisen arvoista? Se, mikä on hyvä elämä, etiikan peruskysymys. Ja tämä on siis se identiteettiin liittyvä, nuoruusien identiteettiin liittyvä kysymys. Ja että vaikka näistä ei aina nuorten kanssa tule puhuttua, niin kyllä ne nuoret, tätä he joutuvat miettimään. Ja mitkä on niitä perimmäisiä arvoja. Tietysti tästä seuraa myös se kysymys, että jos ne vielä niistä pääsee selville, niin miten niitä on mahdollisuus toteuttaa. Mitkä reitit ja välineet on pyrkiä hyvää elämää kohti. Ja tähän liittyy sitten tämä, mikä on ihmiskäsitys, kuka on ihminen, mikä on ihminen tänä päivänä, minkälaisen summavaikutuksen yksilöllinen ruumiillinen olento ja yhteiskunta tuottavat tai rakentavat, tai mitä siinä rakentuu. Eihän ne ole mitään päätettävissä olevia valintoja suureltakaan osin. No, minkälaista aikaa me sitten elämme? Me ymmärtääkseni elämme tällaista neoliberalismin aikaa. Wendy Brown on sanonut, että se on kapitalismia steroideilla. Mennään vielä siitäkin yli, mitä kapitalismi voiton tavoittelussaan ja kehitysinnossaan ja eteenpäin menossaan ja kasvuideologioissaan on meille tarjonnut. Ja se vaarallisin piirre liittyy siihen, että me sisäistetään tämä niin hyvin, että me ei enää ymmärretäkään, minkälaisia arvoja, minkälaiset arvot ja ideologiat ja ideat meitä ohjaa. Mutta neoliberalismin keskeisiä ideoita on välineellisyys kaikessa koulutuksessa. Tästähän keskusteltiin joku aika sitten, mitä on sivistys. Mutta sivistys niin neoliberalistisen ajattelun mukaan se on väline vaan, että sillä nyt mennään sitten jotakin kohti. Siihen liittyy markkinoorientoitunut rationaalisuus ja tämmöinen talousihminen. Ja että se sisäistynyt normi on, että jokainen ajattelee sitä, kuinka jää henkiin ja kukoistaa. Et tästä, voisi niin kuin sanoa, mitä tulee nuoruusikäisiin, että jos tämä mä sanon sitä ideologiaksi, mutta sitä ajattelumalli on jo sisäistynyt hyvin, niin silloinhan niin kuin oikeastaan päämäärä ratkaisee ja että mä voin tulla rikkaaksi monella tavalla. Sillä ei ole niin kuin merkitystä, millä tavalla mä tulen rikkaaksi ja saan ne niin kuin merkkituotteet, jotka indikoi sitä, että mä olen rikas. Siis ehkä jotenkin nyt mulla on elämässä kaikki asiat hyvin, kun mulla on nämä. Ja tästä syntyy roadmanit ja tämmöiset. Se on huumejengit, huumekauppa. Sinne kun menee, niin sitten voi hankkia omaisuutta ja sen porukan, jossa voi elää sitä elämää, että nyt me ollaan niin kuin eliittiä tällä saralla. No, siihen liittyy sitten tietysti myös hoivakulttuurin ja sosiaaliturvan romahdus. Ja neoliberalistinen ideaali on sellainen, joka aina selviää, aina pärjää, aina saa mitä haluaa. No, tämä on pysäyttävä kuva. Ja tämä on se pelko, että kaiken tämän, mitä mä kuvasin tuossa, että kun nuoruusikäinen omine kehitystehtäveineen joutuu tällaiseen kulttuuriympäristöön, niin
niin, miten siitä sitten niin kuin mennään eteenpäin. No, jos ajatellaan vielä, minkälaisen maailman nuoret näkee, koska nuoret katsoo maailmaa, koska se on heidän niin ajankohtainen tehtävä, se yrittää löytää siinä paikkansa, mihin mä voin mennä, mihin mä voin soittaa. Ja meillä on nämä niin kuin, toisaalta uhkakuvat, toisaalta ihan reaaliasiat, ilmaston lämpeneminen, pandemia oli, koko ajan puhutaan taloudellisesta romahduksesta ja seurauksia näille asioille, varsinkin taloudelliselle romahdukselle, on eriarvoistuminen ja ääriliikkeet ja syrjäytyminen. Jos niin kun tästä mietin, että minkälaisen turvan aikuiset tällä hetkellä, mitä se näyttää, jos lukee lehtiä. Niin kuin kuinka suuren turvan aikuiset tällä hetkellä pystyy oikeasti nuorille tarjoamaan. Aikuiset ei jaksa, terveydenhuolto romahtaa, opettajat uupuvat, lastensuojelukapasiteetti ei riitä auttamaan, vanhemmat väsyvät, hermostuvat, siirtävät vastuuta päiväkodeille, opettajille, kierre pahenee. Ja ei yhtään ihmettele, jos nuoret kuplautuu. On paljon, niin kuin täytyy luoda joku turvakupla itselleen. Mutta tässä niin kuin se merkille pantavin ja traagisin asia on se, että oikeasti, että kuka voisi nyt niin kuin sanoa painavasti, että kyllä me vielä pidetään teistä huolta. Kun meillä on niin kuin kädet täynnä siitä, mihin mallille tämä maailma on mennyt, niin jonkun pitäisi myös sanoa nuorille, että kyllä me pidetään tästä vielä huolta. Ja että kyllä tämä asia järjestyy, mikä se nyt sitten on. Mä en tiedä, pandemiastakin esimerkiksi sen järjestämisestä nuorten kannalta voi olla montaa mieltä. Ja ajateltiinko siitä nuoria, ja olisiko pitänyt ajatella enemmän, ja jos olisi pitänyt, niin millä tavalla. No sitten, tämä on ehkä saattaa näyttää provokatiiviselta, mutta otan tämän nyt kuitenkin esille, ja ehkä tuon taustoituksen perusteella niin kuin ymmärrätte, mitä mä tällä haen. Eli Ilkka puhui mun mielestä hyvin tästä lasten osalta, mitä on nuorisopsykiatrinen hoito parhaimmillaan. Ja tämähän ei ole hoidon kysymys. Tämä parhaimmissa hoidoissa tämä toteutuu, mutta tämän voi toteuttaa millä tahansa tasolla. Mä sanoisin, että silloin kun ollaan nuoruusikäisen pulmien kanssa tekemisissä, esimerkiksi perusterveydenhuollossa, kouluterveydenhuollossa, niin siitä olen Kaisa Juuson kanssa samaa mieltä, että sinne tarvittaisiin huomattavasti enemmän koulutusta. Ja tietysti itse puhun oman asiani puolesta ja sanon, että psykodynaamista koulutusta, ymmärrystä nuorten psykologiasta ja nuorten psykologisista kehitystehtävistä, joiden kanssa he kamppailevat. Ja niiden niin kuin perustarpeiden arvioinnissa, missä ympäristössä nuori elää ja mitä hän saa sillä hetkellä ja mitä hän ei saa. Mä puhuin tämän suhdeperusteisen hoidon puolesta, mikä tarkoittaa myös jatkuvuutta. Se tuo tukea ja se tuo perusturvaa. Nyt meillä tietysti hoidossa, ja nyt me selitetään tietenkin tämä niin, että kun meillä on nämä taloudelliset paineet ja vähäiset resurssit, niin sitten me rakennetaan näitä, sanoisin, neoliberalistisia tehokkaita linjastoja, joissa meillä on hyvät ideat siitä, miten nämä hommat hoidetaan. Mutta ihminen ei aina niin kuin ihan istu sinne. Mutta meillä on, niin kuin, jos tämä lomakkeet, sitten viittaa tietysti kyselylomakkeisiin, niin vanha slogan siihen on, että kun kysyy kysymyksiä, saa vastauksia. Mutta eihän se vielä tiedä, että onko ne sitten ne kaikkein olennaisimmat asiat. Monet nuoret ja vanhemmat varsinkin haluavat diagnoosin. Yritän aina selittää, että voidaan me sitten diagnoosiakin miettiä, mutta mitäs me sen jälkeen sitten tehdään, mitäs me niille itse asioille tehdään. Ja että siis tämä kohtaaminen voi toki sisältyä tänne, eihän ne ole niin kuin poissuljettuja, mutta ääritapauksessa tämä on aika, saattaa jäädä jotain asioita huomaamatta, sanoisinko nyt näin.
Mä ajattelen kyllä, että tulevaisuus on nuorten. He joutuvat ottamaan vastaan sen, minkä me heille jätämme. Ihanaa, jos se olisi tämä optimistinen ase, että no, te kyllä vähän sössitte, mutta yritetään nyt tehdä parhaamme. Mutta myös, että millä lailla me ollaan valmiita nyt olemaan sitten niin kuin läsnä siinä, että me tiedetään, että tämä nuorisosukupolvi joutuu nämä asiat tulevaisuudessaan kohtaamaan ja hoitamaan, niin onko meillä niin kuin minkälainen vastuu olla edelleen läsnä ja yrittää vielä jotenkin antaa jotakin välineitä heille. Mutta mä ajattelin sitten, että tämä täytyisi olla kyllä tietynlainen asennemuutos, se liittyy siihen arvokeskusteluun ja eettisiin kysymyksiin ja tähän hoivakulttuurin romahtamiseen. Joku sanoo sitä sosiaalidemokratiaksi, se maa haittaa. Mä ajattelen, että ei se tarkoita mitään holhoamista eikä hössöttämistä. Se tarkoittaa sitä, minkälaisessa suhteessa ihmiset ovat toisiinsa. Ja että me olemme, että se ajatus, että me olemme täällä toisiamme varten, emme kilpailemassa vain resursseista tai paikasta auringossa. Täällä on nyt arvot ja etiikka, huolenpito ja sosiaalinen vastuu. Ja niin kuin mä ajattelin, että siis se, suhteessa nuoriin se toteutuu nuorten kuunteluna, arvostuksena ja osallistumisena. Vanhempien jaksamisen tukemisena. Siis tässähän tulee tietenkin, tähän on se, mikä liittyy paljon tähän eriarvoistumiseen, mikä yhteiskunnassa on tapahtumassa ja minkälaisia poliittisia päätöksiä tehdään, koska köyhyys on kyllä erittäin kova stressitekijä ja toiseus ja syrjäytyminen. Mutta tätä hoidon henkilökohtaisuus ja se kuuntelu ja molemminpuolinen vuorovaikutus on ne keskeiset tekijät. Ja että jos nyt tässä jotain voisi vielä tehdä, niin tämä on kai se, minkä voisi yhdistää, että nuorilla on paljon uutta tietoa ja ratkaisuja ja he googlaa kaiken, mutta siis ei siellä Googlessa ehkä sitten kuitenkaan ole ihan sellaista elämän mukana tullutta kokemusperäistä tietoa ja arviointia siitä, että onko tuo tieto kuinka hyödyllinen paikkansa pitävä. Ja että se suuri riskihän on se, että jos aikuiset ei ole nuorten käytettävissä, niin eivätkä joko välitä tai uskalla ottaa kantaa tai ovat itse jo tavallaan mitätöineet itsensä, niin silloin se tähän antaa tilan kaikelle sellaiselle salaliittoteorioille, koska nuoret tarvitsevat jonkun yhteisön ja jonkun mistä saada tukea. Ja siellä on samanmielisiä nuoria, jotka sitten ottavat jonkun kuplan turvakseen. Ja että kun tietää, mitä siellä nettimaailmassa liikkuu, niin ei se kovin hyvältä tietenkään kuulosta. Mutta ehkä mä nyt haluan tässä vaan tuoda esiin aikuisten vastuuta, en pelkästään vanhempien, vaan siis kaikkien niiden aikuisten, jotka toimii nuorten kanssa. Mutta haluan lopettaa nyt tähän. Kiitos. Niin, nyt meillä on seuraava haaste. Mä ymmärsin, tekninen haaste. Eeva, muistitippu. Joo. Katsotaan. Joo. Kuinka sitä sun sitten Noin. Joo, älä vielä aloita, mä laitan tänne. Haluaisin tässä ensin pahoitella sitä, että tulin myöhässä. En arvannut, että täällä on tämä paikka varattu. Mä olen tosiaan Eeva Huikko, joka nyt sitten on osalle tuttu. Mähän olin takavuosina EFPP:n hallituksessa muun muassa sihteerinä, kunnes sitten kotisivujen päivittäminen vei minut pätemättömyyden rajalle ja jouduin perääntymään siitä.
Olen itse asiassa eläkeläinen lastenpsykiatri ja olen viimeisimmät vuodet ollut sitten THL:ssä erilaisissa projekteissa, jotka liittyvät tähän palvelujärjestelmän toimintaan. Ja siihen liittyen käytännössä viime vuoden olin toteuttamassa. Mikä näistä? Onko se toinen? Ootas nyt. Ei kun ole vanha. Onko se toinen? Ahaa. Eikö se ei toimi? Se täytyy ottaa tästä. Mä joudun ottaa tuon vapauttaa. No tämäkin vielä sitten. Joo. Tuossa. Okei, hyvä. Toteuttamassa tämmöistä kansalliseen lapsistrategiaan liittyvää toimenpide 13. Niitä oli kaikkiaan 30 toimenpidettä, joita viime vuoden aikana toteutettiin. Ja tämä kansallinen lapsistrategia, niin kuin varmaan monet tietääkin, niin on parlamentaarisesti valmisteltu paketti siitä, että mitä kaikkea pitäisi saada aikaan lasten ja nuorten tilanteen kohenemiseksi. Mä olen täysin tämän niin kuin diasetin varassa. Joo, odotan, se löytyy kyllä. Siellä. Joo. Joo. Muuten jää aika Kyllä se löytyy. aika vähäiseksi tämä kontribuutio tähän tilaisuuteen. Ei näitä. Oli tavattoman kiva kuunnella näitä aikaisempia esityksiä. Ja tuntuu, että niistä ne on sellaisia ajatuksia, mitä meillä Terhi Aalto-Setälän kanssa. Meitä oli siis kolmen naisen ryhmä, joka tätä toteutettiin, koottiin tätä tietoa. Terhi Aalto-Setälä on myöskin psykodynaaminen psykoterapeutti. Ja Katriina Peltola, pitkän linjan sosiaalityöntekijä, joka on työskennellyt lastenpsykiatrialla tällä hetkellä, on TAYSissa. Tämmöisellä joukolla sitä tehtiin ja haastateltiin ja koottiin kirjallisuudesta asioita. Sitten ei suostunut avautumaan. Joo, kyllä se suostuu. Se on se. Laitatko seuranta sitten? Noin. Eli tässä oli siis vuonna 2021 valmisteltu tämmöinen parlamentaarinen lapsistrategia. Ja tavoitteena on lapsen oikeuksia kunnioittava lapsi- ja perhemyönteinen Suomi. Laitatko vielä seuraavaksi? Sä voit itsekin ehkä näyttää, se on toinen. No niin, katsotaan onnistuuko. Siis tää... Siitä menee aina sieltä. No ei mene. Väärä sormi. Mitä sä sanoit? Mä olen valittuna se kamera. Niin. Pitää valita se slide, niin sitten se viiden kliikkaa slide. Viiden klikkaa. On oikeastaan tosi kiva, että edellinen esitys sisälsi paljon kuvia, koska nämä on pelkkää tekstiä. Ja tietysti nämä tekstit sopii tähän aiheeseenkin todella hyvin. Ajattelen, että täällä ei ole sitä diasoa. Vasta kerran. Kokeillaan vielä. Se tulee takaisin, kun mä laitan sen takaisin, mutta
Joka tapauksessa tämän toimenpiteen tavoitteena oli selvittää, että millä tavalla saataisiin vaikuttavuutta enemmän näihin lasten ja nuorten mielenterveyspalveluihin. Että sehän on ihan selvää, että jos asiat toimii hyvin, joku toimii hyvin, niin ei kannata yrittää sitä korjata, mutta ilmiselvästi nyt ei ihan hyvin pelitä tämä systeemi. Tämä. Niin, ja sitten jos saisi vielä sen seuraavan. Jos saisi. Sitten olisi hyvä. Eikö voi nyt kameraa laittaa pois, jos se Ei se kamerasta ole. Eikö ole? Ei se kamerasta ole. No voi. Ja missä se on se, kun mä löydän sitä juttua? Niitä on PDF. Joo, kun THL pysyväismääräys on se, että täytyy PDF. Niin menisikö se sitten tuolta? Siellä yläkulmassa oikealla ihan 2 nuoria, jotka menee näin. Tuutko auttaa tänne? Joo. Väki on todella osaamaton näissä. Joo. Niin se on PDF. Se tekee Joo, tässä, totta, kato joo, mitään älynystä. Tässä, tämä. Tosi vuorovaikutuksellinen. No niin, jos se nyt lähtee. Nyt se lähtee toimimaan. Joo. Joo, tästä jo sanoinkin, että tavoitteena oli niin kuin löytää keinoja, millä lisätään lasten ja nuorten mielenterveystyön vaikuttavuutta. Eli kartoittaa näitä kehittämistarpeita ja hyviä käytäntöjä ja osaamista. Ja ihan siitä alkaen, että millä tavalla lainsäädäntöä tulisi tarkentaa ja mitä toimenkuvia. Tämä oli hyvin väliä tämä toimeksianto. Mennään sitten eteenpäin taas. Ja tässä nyt on sitten tämä seurantaryhmä, jossa oli monia osaajia ja eri puolilta Suomea. No jos ajatellaan sitten näitä toistuvasti havaittuja ongelmia erilaisissa selvityksissä, niin ensimmäisenä on tämä, että perusterveydenhuollosta puuttuu lasten ja nuorten mielenterveyshäiriöiden hoidossa tarpeelliset moniammatilliset rakenteet. Perusterveydenhuollossa on aukko. Siellä ei ole mitään. Kaikki palvelut on jossain muualla kuin siellä. Ja jos me puhutaan hoidosta, niin se on terveyspalvelua. Eli nämä sirpaleiset ja siiloutuneet palvelut palvelee jossain muualla kuin siinä missä organisaatiossa niiden pitäisi olla. Hyvin kirjavilla nimikkeillä on nuppia ja nappia ja neppiä. Ja yksi ongelma sitten hoitoon hakeutumisessa ihan ensimmäinen on se, tai sanotaan toinen, että mistä haen apua, mikä on se paikka. Sitten tietysti nuorten kohdalla erityisesti tämä, että mielenterveys- ja päihdepalvelut on hyvin erillisiä. Ja summa summarum yhdenvertaisuus palveluissa ei toteudu. Hyvin erilaisia palveluita eri puolilla maata, erilaisilla resursseilla. Yhteistyötä tehdään varmasti hyvin paljon, mutta se kuitenkin vaikuttaa siltä, että käytännössä se jää jollain tavalla riittämättömäksi. Ja sitten tämä hankepohjainen kehittäminen, se, että annetaan rahaa johonkin, että keksikää nyt jotain ja sitten se kestää aikansa ja jää siihen. No niin, vielä tuosta. Eli tässä nyt sitten kerron niistä kehittämisehdotuksista, mitä koottiin. Ja tässä tämä työpaperi kautta 2023 on löydettävissä netistä. Eli tämä ensimmäisenä tämä, että palvelut olisi lapsi- ja nuorilähtöisiä. Ja mitä se tarkoittaisi sitten käytännössä. Tässä on nyt ensimmäisenä tämä perusterveydenhuollon. Se, että kootaan resurssit oikein otsikon alle. Että hyvinvointialueilla olisi lasten mielenterveyden häiriöiden hoidosta vastaavia perusterveydenhuollon moniammatillisia työryhmiä ja nuorten. Ja nuorten kohdalla ajateltiin nimenomaan sitä, että kun se nuoruus on niin pitkä,
Ja kaikki tärkeät päätökset tulee tuossa nuoruusien aikana, että olisi viisasta tehdä semmoinen rakenne, jossa ne palvelut ulottuisi pidemmälle, tuonne yli 20 vuoden. Ja sehän tarkoittaisi, nämä kaikki tarkoittaisi resurssien siirtämistä jostain nykyisistä rakenteista. Ja näähän on kaikki vedetty nyt yli, ei näitä ole hallitusohjelmassa. Ja tässä minusta niin kuin professioillakin olisi peiliin katsomisen paikka. Palvellaanko me lapsia ja nuoria ja perheitä vai palvellaanko me omaa asemaamme ja sitä, että ne, joilla on nyt niin kuin hyvät, tai sanotaan tietyt asemat, että ne säilyy. Tämä on myöskin tämmöistä vähän provokatiivista. Mutta ihan mukava kuulla keskustelussa sitten, miten ajatellaan. Sitten myöskin se, että jos ajatellaan niin kuin terveydenhuoltoa, niin kaikki lapset ja nuorethan on terveydenhuollon piirissä. Sinne ei tarvitse olla mitään huolta, että sinne pääsee nimenomaan kouluterveydenhuollon osalta. Siellä kohdataan kaikki. Ja silloin olisi varmaan hyvin viisasta järjestää sillä tavalla, että sinne saataisiin mahdollisesti niin kuin mahdollisuus hoitaa näitä pieniä lieviä mielenterveyden häiriöitä ja sellaisia pieniä huolia. Ja nämä molemmat, sekä tuo ikärajan nostaminen että sitten tämä kouluterveydenhuollon vahvistaminen tässä mielenterveyspalveluiden alkutaipaleella, niin nehän on kaikki myös kansainvälisessä kirjallisuudessa ehdotettuja asioita. Eli tässä nyt sitten ajatuksena oli se, että moniammatilliset työryhmät siirtyisivät sinne niin kuin terveydenhuoltoon ja lievät ja keskivaikeat häiriöt, jotka on niin kuin vastuutettu perustasolle, niin ne hoidettaisiin siellä. Ja nämä työryhmät olisivat se työrukkanen siellä niin kuin perustasolla, se missä on nyt se aukko. Ja sieltä he sitten tukisivat kouluterveydenhuollon tekemää työtä ja saisi itse erikoissairaanhoidosta konsultaatiota. Eli tämä menisi tällä tavalla, että erikoissairaanhoito ei enää kulkisikaan kouluilla, vaan tukisi sitä perusterveydenhuollon työryhmää, antaisi sen osaamisensa siihen. Ja tavoitteena on se, että silloin kun joudutaan palvelutasolta toiselle siirtymään, niin nämä siirtyjät kokisivat sen semmoisena tarpeenmukaisena, hyvänä ja myöskin sitten semmoisena oikea-aikaisena, joustavana toimintana. Sitten oli tämä ikärajan nosto. No tässähän nyt tämä yläikäraja 24 on tainnut sitten pudota jo alaspäin, mutta joka tapauksessa se, että silloin kun on se niin kun herkkä vaihe siinä nuoruusiässä, niin ei tarvitsisi siirtyä palvelusta toisin sen organisaation vuoksi, vaan se siirtyminen tapahtuisi oman tarpeen vuoksi, jos siirtymää tapahtuu. Ja samaten sitten täällä niin kuin nuoruusiän alkuvuosina se siirtyminen voisi olla semmoinen, tätähän on puhuttu varmaan todella pitkään, mutta se, että se jollain tavalla saataisiin onnistumaan, että se olisi kehitysvaiheen mukainen siirtymä, eikä se, mikä on numero siellä syntymäajassa. No sitten näitä tämmöisiä paljon palveluita tarvitsevia ja uhanalaisia lapsia ajatellen, niin erityisesti nämä sijoitettujen lasten tarvitsemat, todella ammattitaitoa tarvitsevat palvelut, niin ajateltiin, että siinä olisi hyvä, että niin kun luotaisiin sellaisia moniammatillisia asiantuntijatiimejä nimenomaan suunnittelemaan ja tukemaan näiden sijoitettujen lasten ja nuorten hoitoa. Sillä tavalla niin kun voitaisiin niin kun yrittää turvata sitä, että he pysyisivät hoidossa ja saisivat pitkäkestoista hoitoa.
sitten kun on tämä lastensuojelulain 51 pykälän mukainen lapsen terveydentilan tutkiminen, niin sehän mielenterveys- ja päihdeasioiden osalta jää kyllä todella ohueksi aika monestikin. Ja sitä täytyisi kehittää ja selkeyttää ja siihen pitäisi saada tämmöinen niin kuin sujuva tiedonsiirto myöskin sitten niin kuin juuri näiden traumakokemusten osalta esimerkiksi. Että terveydenhuollolla olisi niin kuin riittävät tiedot siitä, että mitä tämä lapsi on kokenut. Ja silloin sitä hoitoa voitaisiin toisella vakavuudella suunnitella. Ja sitten vielä kun hoito saattaa katketa tämän sijoituspaikan muuttuessa, niin tämmöinen subjektiivinen oikeus, että voisi jatkaa tätä meneillään olevaa hoitoa, voisi olla todella, todella hyvä, vaikka etäyhteyksin, jos ei muutoin. No sitten jos ajatellaan nuoria, jotka hakeutuu hoitoon tai niin kuin tunnistaa jonkun avun tarpeen, niin hehän ei nyt varmaan sitä sitten arvosta, että joutuvat odottamaan tai miettimään, että no mistä sitä saa. Ja yksi ajatus oli se, että olisipa hyvä, jos olisi tämmöinen niin kuin julkisten palvelujen ja järjestöjen yhteistyönä 24/7 avoinna oleva tämmöinen niin kuin digitaalinen tai puhelinkontakti, johon voisi ottaa sitten anonyymisti yhteyttä ja samalla saisi sitten tietoa siitä oman alueen niin kuin palveluista ja mihin hakeutua. Ja saisi omahoito- ja psykoedukaatiomerkeitä sitten. Ja sitten kun nuori menee sinne ensimmäiseen hoitopaikkaansa, kävelee sisään siihen matalan kynnyksen hoitopaikkaan, jotka nyt sitten pitäisi olla sellaisia vaivattomasti tavoitettavia, niin siellä voisi hyödyntää sitä, että olisi tämmöinen digitaalinen tiedonkeruu, että vastataan nyt näihin lomakkeisiin, saadaan niitä vastauksia, mutta sitten ne käsitellään samalla kertaa siinä oikean ihmisen kanssa ja tehdään se suunnitelma. Että se olisi semmoinen niin kuin viiveetön kartoitus, josta seuraisi sitten selvä suunnitelma nuorelle ihan siinä ensimmäisellä kerralla. Ja sitten näitä digitaalisia psykoedukatiivisia materiaaleja ja palveluita, niin niitä voisi tehdä. Niitä ilmeisesti onkin aika paljon, mutta semmoista koordinaatiota ei ole. Että nämä asiathan on samoja, onpa ne sitten Lapissa tai Hangossa. Ja sen vuoksi tässä kannattaisi yhdistää voimavarat ja tehdä niitä yhdessä. Ja niin, että siinäkin olisi semmoinen, että tästä asiasta mä saan luotettavaa tietoa sieltä ja sieltä. Sitten tämä, mikä oli todella kiva tässä meidän työn aikana, oli se, että kun nuorisoparlamenttien kanssa ja lastenparlamenttien kanssa tehtiin yhteistyötä ja kysyttiin, että mitä he haluaisivat ja mitkä asiat olisi niitä, mitä he arvostaisivat. Niin huomattiin, että todella pieniä, mutta tärkeitä asioita sieltä tuli esille ja moni asia on sellainen, mitä voisi aivan hyvin toteuttaa pienellä vaivalla. Esimerkiksi, no tämä nyt on aika pieni juttu tosiaan, että kuraattorin huoneessa pitäisi olla sohva, missä on mukava istua. Et sen sijaan, että olisi kova ja hygieninen puutuoli, niin olisi tämmöinen pehmeä pesä, jossa niin kuin voisi näitä murheitansa kertoa. Maahanmuuttajat, pakolaiset, vankien lapset, monia tällaisia erityisryhmiä, mitä pitäisi huomioida. Ja nuorilta itseltään kannattaisi kysyä, että miten näistä palveluista tiedotetaan ja mitkä on ne kanavat, joita pitkin heidät tavoittaa. Ja myöskin sitten lasten ja nuorten mahdollisuus vaikuttaa siihen oman hoitokokonaisuutensa suunnitteluun on tosi tärkeä sillä tavalla, että sekin on asia, joka voisi edistää sitä palveluissa pysymistä.
Ja tämä asia, mikä on kaikille varmaan myöskin tullut monesti mieleen, että olisipa hyvä, jos nämä mielenterveysasiat otettaisiin ihan näiden koulujen suunnittelussa huomioon. Ja varhaiskasvatuksen ihan tilasuunnittelusta ja miten toiminta järjestetään, minkälaisia nämä on nämä ryhmät ja mikä on tämä oppimisympäristön vaikutus mielenterveydelle. Ja erityisesti ottaen huomioon nämä erityistarpeiset lapset ja nuoret. Sitten oli tästä osaamisesta ja siitä, että mitä siinä kontaktissa sitten tapahtuu ja minkälaisia asioita nykyisin sitten niin kuin eri ammattikunnat saa peruskoulutuksessa, niin THL teki tästä semmoisen selvityksen ja huomattiin, että se on aika kirjavaa se, että esimerkiksi sairaanhoitajakoulutuksessa niin ne tuntimäärät saattaa olla hyvin erilaiset ja sisällöt myöskin näissä perustutkinnoissa. Ja sen vuoksi sitten tätä mielenterveys-, päihde- ja riippuvuustietoutta koskevaa opetusta pitäisi todella vahvistaa. Ja lisätä myöskin sitten valmiuksia moniammatilliseen työhön. Ihan paitsi teoriaa, niin myös sellaisia käytännön simulaatioita. Että me voitaisiin niin kuin saada opiskelijat ja kaikkien ammattikuntien, jotka esimerkiksi lasten ja nuorten mielenterveyspalveluissa tulee toimimaan, niin kokeilemaan jo näitä simulaatioita, että miten tehdään yhteistyötä. Ja täydennyskoulutusten jatkuva järjestäminen, ottaen huomioon tietysti nykyisin nämä etämahdollisuudet ja verkkomahdollisuudet ja kaikki semmoiset, mistä oikeasti on hyötyä sitten tässä digitaalisuudessa. Hoito- ja tukimenetelmiin liittyvä menetelmäohjaus, sen varmistaminen on tietysti ihan elinehto sille, että mikä menetelmä pysyy hengissä missään. Ja sitten tämä erikoissairaanhoidon konsultaatiot tänne perusterveydenhuollon työntekijöille lievien ja keskivaikeiden häiriöiden hoidossa. Se pitäisi olla semmoinen itsestäänselvyys tai semmoinen niin kuin rakenteissa oleva niin, että se ei ole semmoista, että sitä joudutaan pyytämään, vaan että se kuuluu siihen rakenteeseen. Ja sitten lastensuojelulaitoksissa työskenteleville olisi erittäin hyvä, jos heillä olisi tämmöinen mielenterveys-, päihde- ja riippuvuusosaamista koskeva työnohjaus ihan lakisääteisesti tai säädösperusteisesti. Koska se työ on niin vaativaa, että se niin kuin pitäisi olla itsestäänselvyys. Ja kaikkiensa tietysti kaikenlainen työnohjaus varhaiskasvatuksessa esimerkiksi on tärkeää. Sitten tässä on tätä johtamista ja kehittämistä, jos menee näitä nyt. Joko mulla on aika käytetty? Siis me ollaan ihan sählätty tässä. Joo. No jätetäänpä tämä pois. Niin mä luulen, että niin tällaisia toimenpiteitä ehdotettiin ja se sitten, että mitkä näistä nyt sitten saa jatkoon pääsyä, niin sitä ei nyt tiedä tässä vaiheessa, mutta tällaisia asioita esitimme. Kiitoksia. Meillä on tosiaan, kun me ollaan käytetty meidän aikaa semmoiseen tekniseen asioiden käsittelyyn. Niin sen takia ollaan ehkä vähän myöhässä, mutta voitaisiin tehdä niin, että aloitettaisiin tämä kahvi vasta sitten 10 vaille eikä varttia vaille. Ja nyt olkaa hyvä, ajatuksia, kysymyksiä. Olkaa hyvä. Järjestys on Veera Kervov, Olavi Lindfors ja Hanna Kakkonen. Ole hyvä. Kiitos oikein paljon. Tarvitsenko mikrofonin, että se kuuluu? Kuuluu. Kiitoksia kovasti kutsusta minunkin puolestani. Mä olen tosiaan Veera Kervov ja virkatyökseni toimin tuolla Psykologiliitossa ammatti- ja yhteiskuntasuhdepäällikkönä, mutta mulla on myös toinen hattu tuolta Helsingin yliopistolta, on psykoterapiatutkija, erityisesti niin kuin nuorten psykoterapeuttisten interventioiden vaikuttavuutta ja siihen yhteydessä olevia tekijöitä
olen tutkinut, että varmasti jotain sieltäkin nyt sitten ammennan tähän keskusteluun. Mutta tosiaan pidättäydyn nyt tässä alkupuheenvuorossani ainakin niissä näkökulmissa, mitä tässä tuon, niin erityisesti nyt sitten sieltä Psykologiliiton näkökulmasta katson, ja silläpä nyt sitten muutaman dian ehkä näytän niin kuin siitä ajatuksista, että mitä erityisesti nyt niin kuin palvelujärjestelmän näkökulmasta ajatellaan, että minkälaiset ongelmat tai minkälaiset oikeastaan ratkaisuehdotukset. Mä leikkasin äsken tässä tauolla ne ongelmat pois, ajattelin, että niissä on vellottu aika paljon tässä. Varmasti on meille tuttuja ne haasteet, mitä siellä on, ikään kuin resurssien puutteet ja sen tyyppiset lähetemäärien kasvut ja muuta, niin ajattelin, että ehkä ennemminkin sitten jotain ajatuksia siitä, että mitä siellä sitten pitäisi minun tai meidän mielestä tapahtua. Ja tosiaan niin kuin tässä tulikin jo aamun puheenvuoroissa näkyväksi, niin yksi niistä haasteista tietysti on tämä sirpaleinen järjestelmä. Meillä on hirvittävän hyviä palveluita. Meillä on niin kuin valtava määrä toimijoita, jotka on tässä lasten ja nuorten ympärillä tässä mielenterveyskentässä. Ja siellä on hirveästi osaamista, paljon halua auttaa ja tukea, mutta sitten se kysymys siitä, että miten nämä palvelut saadaan niin kuin toimimaan yksin. Että jos mä ajattelen asiakkaana vaikkapa, että mä olisin uupunut yksinhuoltaja äiti lasteni kanssa ja pitäisi lähteä heille hakemaan apua, ehkä itsellekin apua, niin mihin mä näistä luukuista oikein menisin? Ja miten ne luukut sitten keskenänsä keskustelee? Että käykö niin, että mä menen johonkin luukkuun ja sitten sieltä sanotaan, että ei tämä oikeastaan nyt ollutkaan tämän asian, meppä tuohon toiseen paikkaan. Että ihminen tavallaan niin kuin se ensimmäinen kynnys on oikeastaan jo se, että mistä mä edes ylipäänsä lähtisin liikkeelle. Että mihin näistä palveluista mun niin kuin kuuluisi mennä, ja missä palvelussa mulle sanottaisiin, että hei, sä oot oikeassa paikassa. Että hyvä, kun tulit juuri tänne, juuri täällä nyt lähdetään katsomaan tätä kokonaisuutta ja miettimään sitä, että minkälaista palvelua niin kuin kokonaisuudessansa sinä tai sun perhe, nämä lapset, nuoret vanhemmat tässä tarvitsee. Ja se on niin kuin ehkä musta se keskeisin haaste, joka tässä hetkessä on, että meillä ei oikein ole semmoista koordinoivaa tahoa, ja ne polut on niin kuin eri hyvinvointialueilla todella erilaiset. Ne palvelujärjestelmät, tässä aamulla kuultiin, että lastenpsykiatrialla Kuopiossa esimerkiksi on oikein hyvä tilanne, sitten jossain muualla voi olla huonompi tilanne, Keski-Suomessa on uusia nyt nuorten tiimejä niin kuin perustason mielenterveyspalveluihin, ei sellaisia suinkaan ole kaikkialla. Et myöskin ehkä se kysymys tähän niin kuin sote-uudistukseen liittyen, että jos yksi keskeisimpiä tavoitteita oli se, että kansalaiset saisivat niin kuin yhdenvertaisia, tasalaatuisia palveluita asuinpaikasta riippumatta, niin mun kysymys on se, että miten meni noin niin kuin omasta mielestä nyt tässä kohtaa, että kyllä siellä paljon on vielä työmaata. Ja sitten ehkä juuri se ajatus siitä, että miten sitten tulisi kohdatuksi tässä tosiaan niin kuin esimerkki äsken kuultiin siitä, että kun ei ole diagnoosia, niin ei tule palvelua. Että se kysymys siitä, että miten me ymmärrettäisiin tämä mielenterveys ihan niin kuin mielenterveytenä, että se on myös muuta kuin sitä, että mielen sairaus on jotenkin poissa, että mitä olisi niin kuin se edistävä, ennaltaehkäisevä, se hyvinvointia tukeva rakenne, mitä meillä tässä yhteiskunnassa pitäisi olla, että miten me siirrettäisiin sitä painopistettä sinne niin kuin aitoon ennaltaehkäisyyn, että varhainen hoitaminen on hirvittävän tärkeää, mutta se ei ole ennaltaehkäisyä, että siinä kohtaa ollaan jo niin kuin korjaavissa toimissa. Ja ajattelen niin, että kyllä se varmaan, niin kuin, mistä pitäisi lähteä liikkeelle, niin olisi se, että tosiaan myöskin niin kuin vanhemmat ja perheet saisivat hyvin matalalla kynnyksellä tukea ihan tämmöisissä elämänkriiseissä, kuormittavissa elämäntilanteissa, ettei tarvitsisi odottaa sitä, että perheessä joku oireilee niin, että voidaan asettaa joku diagnoosi, vaan että pyrittäisiin aidosti siihen että vähemmän meillä tarvittaisiin niitä korjaavia hoidollisia palveluita. Ja sitten kun tullaan siihen, että tarvitaan hoitoa, niin että miten se hoidon tarve arvioidaan. Että ehkä tässä ajanhetkessä meillä on vähän sellainen trendi keskustelussakin, että
terapiaa vaan äkkiä kaikille, ihan sama mitä, kunhan se alkaa heti, että terapialla tämä kriisi nyt ratkaistaan. Ja sitten ei tulla ajatelleeksi sitä, että se arviohan on itse asiassa hyvin vaativaa työtä ja aika keskeinen osa sitä hoitoa. Että me arvioidaan niin kuin aidosti se, että mikä tässä hetkessä on tarpeellista, mikä on mahdollista. Ylipäänsä mihin tämä asiakas, mihin tämä lapsi on valmis sitoutumaan, nuori, tämä perhe, mikä on niin kuin oikea-aikaista, mitä muuta palvelua ehkä siihen rinnalle tarvitaan, ettei mennä vaan niin kuin tavallaan sit siihen, että suoraan aloitetaan jotain ja katsotaan kuinka käy. Ja sitten tietenkin tarvitaan kuitenkin myös näitä varhaisen vaiheen lyhytinterventioita. Kannatan niitä oikein lämpimästi, ettei tule sellainen kuva, että niitä jollakin tavalla vastustaisin. Kyllä tietenkin pitkällä tähtäimellä toive olisi, että kun ihmiset sais varhaisessa vaiheessa interventioita, niin lyhyemmätkin interventiot voisi riittää. Voi olla, ettei tarvittaisi järeämpiä palveluita, ei tarvitsisi kaikkia niitä lähetteitä ehkä nuorisopsykiatriaan tässä hetkessä vaikkapa ohjata, kun puuttuu se perustason palvelu. Mutta meillä itse asiassa aika vähän toistaiseksi on tutkimusnäyttöä kuitenkaan siitä, että se toimisi ihan niin, että jos satsataan kaikki se resurssi sinne varhaiseen vaiheeseen, niin kohta ei tarvita erikoissairaanhoitoa tai osastohoitoa laisinkaan. Et se on vähän semmoinen vaarallinen kaksiteräinen miekka, että sitä resurssia ei voi ihan niin kuin ajatella, että se vaan siirretään sinne, että me ei koskaan tulla pääsemään siitä tarpeesta myöskin näiden vakavampien häiriöiden hoitoon, ja siihen täytyy myös niin kuin olla meillä paukkuja. Ja sitten mä ajattelen, että se moniammatillisuus, se täytyy niin kuin aidosti olla siellä palveluissa olemassa myös siellä perustasolla, ja myös tosiaan se, että vaikkapa siellä varhaiskasvatuksessa on mahdollista konsultoida. Siellä on nyt sellaiset systeemit, että pedagogisissa kysymyksissä voidaan erityisopettajia konsultoida, mutta sitten jos lapsella on tunnesäätelyproblematiikkaa, käyttäytymisen pulmia, niin sitten ei olekaan konsultoivia tahoja, ei ole vaikkapa konsultoivaa psykologiaa varhaiskasvatuksessa, tai meillä ei myöskään kaikissa lasten- ja äitiysneuvoloissa ole sellaista palvelua saatavilla, että meiltä kuitenkin puuttuu sit niin kuin tavallaan sellaiset struktuurit siihen, että tuettaisiin myöskin niitä niin kuin arjessa lasten ja nuorten kanssa olevia varhaiskasvatuksen opettajia, koulussa opettajia, niin että he pärjäisivät siellä, että ei tarvitsisi aina irrottaa sitä lasta ja nuorta, lähettää häntä hoitoon ja palauttaa niin kuin takaisin, vaan että tuettaisiin niin, että siinä arjessa myöskin aikuiset sitten jotka ovat siinä jo läsnä, niin pärjäisi paremmin. Ja semmoinen tosiaan yhden luukun periaate. No sitten meillä on tietysti jotain ajatuksia siitä, että mitä korjausliikkeitä tässä hetkessä täytyisi ainakin tehdä. Tietysti se, että nyt on opiskeluhuollon palvelut nousi tässä aikaisemmin, kouluterveydenhuollon paperilla oikein hyvät, mutta siellä ei kukaan oikeastaan seuraa, että miten ne toteutuu. Ja sitten tosiaan näistä matalan kynnyksen palveluista vanhemmille, lapsille, perheille puhuinkin jo. Ja myöskin sitten, että mitä se terapiatakuu käytännössä on, mistä ministeri Juuso tuossa puhui, ettei se typisty sellaiseksi, että se on jotain yksittäisiä yksilökeskeisiä menetelmiä, lyhyitä interventioita, mikä tehdään niille lapsille ja nuorille, joille se ei riitä, joille ne ei sovellu, jolla ei olekaan joku hyvin selkeä yksittäinen fokusoitu pulma, että sen täytyy olla huomattavasti laajempi, mitä se pitää sisällään, että ei ne perheet sieltä unohdu. Mulla heistä on kova huoli tietysti, mitä nuorempia lapsia hoidetaan. Ja sitten sieltä nousee myöskin tosiaan minusta toi kolmannen sektorin rahoitushankkeesta kohti vakiintunutta toimintaa, että ei vaan niin kuin koko ajan tehdä uusia kehittämishankkeita, vaan että mietitään, että mikä se on niin kuin se vakiintunut toiminta, millä tavalla kolmas sektori täydentää myöskin sitten näitä julkisen terveydenhuollon palveluita. Psykoterapian rahoitus on tietysti ollut viime aikoina myöskin paljon pinnalla, lyhyitä, pitkiä psykoterapioita, molempia tarvitaan ja tarvitaan niihin yhdenmukaisia kriteereitä ja rakenteita ja tosiaankin sellaista korvamerkittyä rahoitusta. Ja sitten mä viimeisenä vielä nostasin tämän lasten ja nuorten osallisuuden vahvistamisen, että kuka kysyy, että mitä palvelua lapset ja nuoret itse kokee haluavansa ja tarvitsevansa, miten he tulee niihin. Mä olin keväällä yhdessä paneelissa puhumassa ja hirveästi meillä oli fantastisia ideoita siitä, että miten tämä palvelujärjestelmä korjataan ja
mitä kaikkea pitää tulla. Ja sitten paikalla oli yksi nuori, joka sitten lopuksi rohkaistui kysymään, että kuulostaa hirveän hyvältä, mutta miten te ajattelitte saada meidät tulemaan noihin palveluihin? Ja se on niin kuin oikeastaan juuri se keskeinen kysymys, että jos me ollaan vaan siellä, odotellaan siellä omilla vastaanotoilla, heilutellaan käsiä ja ihmetellään, että miksei meille niitä asiakkaita tule niin että sitten on joku pielessä, että täytyy miettiä, että ne oikeasti on myöskin sellaisia palveluita, sellaisia tahoja sellaisissa paikoissa, että se kynnys on matala ja se sohva on pehmeä, että sinne on kiva tulla. Sitten Olavi Liljepots, ole hyvä. Joo, kiitos. Aika paljon samantapaisia asioita, mitä tuossa itse on hahmottanut ja osin mitä me ollaan mietitty täällä EFPP:n työryhmissä, kun tätä palvelujärjestelmään vaikuttamista ja ehkä niin erityisesti tätä psykodynaamisen psykoterapian kannalta on tarkasteltu, että en nyt tässä kaikkea toista, nostan jotakin asioita tässä esille. Tämä on tosi tärkeä asia, tämä meneillään oleva järjestelmän muutos, missä on näitä erilaisia pitkänkin aikavälin hankkeita, muutosehdotuksia ja tämä koko iso niin kuin sote-ruljanssi, mikä tässä on meneillään. Tämähän on semmoinen 20 plus vuotta suurin piirtein vähintään, mikä tässä menee ennen kuin tämä alkaa asettua. Että tässä riittää pitkäksi aikaa kyllä seuraamista ja tehtävää, että millä tavalla vaikutetaan siihen, ettei mennä väärään suuntaan. Ja on tuolla EFPP:ssä kiinnitetty huomiota muun muassa siihen, että kun täällä Suomessa on niin aika tiukasti nyt sitten lähdetty perusterveydenhuollossa tämä Terapiat etulinjaan liike, tämä hanke, niin viemään tätä IAPT-systeemiä, Increased Access to Psychological Therapies, mikä on Iso-Britanniassa kehitetty ja missä on niin kuin monenlaisia tämmöisiä haittapuolia, jos sitä liian yksipuolisesti toteutetaan, nimenomaan tämä niin kuin lomakkeen edellä tyyppinen lähestymistapa, erittäin lyhkäisiä hoitoja, missä suuri osa sitten vähänkin niin kuin mutkikkaammista asioista kärsivistä henkilöistä jää rannalle, eikä saa sitten niitä palveluita, mitä he tarvitsevat. Et vaikka niin kuin paljon tietysti hyvää ja erittäin hieno juttu, että tämmöinen niin kuin HUSin piirissä erityisesti on saatu polkaistua käyntiin ja paljon näitä digitoituja palveluita ja muuta, niin tässä on Mielenterveystalon kautta muun muassa tarjolla kautta valtakunnan, niin on silti tärkeää nähdä nämä tämmöiset niin kuin mahdolliset sudenkuopat ja pyrkiä toimimaan siihen suuntaan, että ei niihin langeta, vaan pidetään huolta siitä, niin kuin tässä tänään on tullut näissä monissa esityksissä esille, että tämä tämmöinen lasten ja nuorten se kehityksellinen näkökulma niin kuin ymmärretään ja pidetään ensisijaisena sitä. Ihan lyhkäisesti, jos mä tässä kertaisin vain sitä, mitä me ollaan tuolla EFPP:ssä puhuttu, kun on näitä asioita mietitty, että mihinkä suuntaan olisi tärkeää vaikuttaa. Siellä on erittäin useasti tullut esille myös Pirjo Tulkkasaari tässä yhtenä keskeisenä henkilönä, joka on meillä pitänyt muun muassa tätä nimenomaan näiden arvojen ja ihmiskäsityksen puolta, mitä täällä tuli tässä aikaisemmassakin esityksessä esille, että aina meillä on tämän toiminnan taustalla joku tämmöinen tietty ihmiskäsitys ja arvopohja ja se kysymys siitä, että hoidetaanko me oireita ja häiriöitä vai hoidetaanko me ihmisiä, joilla on erilaisia elämän kulkuun, erilaisiin elämänvaiheisiin liittyviä ongelmia, oireita, mielenterveyden häiriöitä, tunnesäätelyn vaikeuksia, vuorovaikutusongelmia, niin tämä on semmoinen keskeinen seikka ja tätä nimenomaan haluttaisiin niin tästä pitää huolta, että ei mennä liian paljon sitten ihan tämmöisen niin kuin oireiden ja diagnoosien mukaisesti eteenpäin. Mutta siinä mielessä tämmöiset niin kuin jotenkin kapeasti lääketieteelliset ja jopa niin kuin luonnontieteelliset niin kuin ihmiskäsitykset niin ei välttämättä ole riittävä pohja ollenkaan, eikä tarvitsisi välttämättä olla se ensisijainen. Ja tämä on isossa ristiriidassa sen kanssa, että meillä sanotaan vaikka koko tämä niin kuin hoitosuositusjärjestelmä, käypä hoito, palko ja niin edelleen, ne pohjautuu ensisijaisesti diagnooseihin ja oireyhtymiin ja siihen aika tiukkaan koejärjestelyin niin kuin vahvistettujen niin kuin
tutkimustulosten seulontaan, ja silloin jää paljon tärkeää sen ulkopuolelle. Tämä on semmoinen tosi tärkeä asia, että millä tavalla me saataisiin näitä niin kuin siellä ylätasolla olevia niin kuin linjauksia vietyä siihen suuntaan, että entistä enemmän kiinnitettäisiin huomiota siihen, että mikä sopii kenellekin. Ja tämä personointi, hoidon personointi, että mitä missäkin vaiheessa ja mikä on riittävää ja millä tavalla pidetään huolta siitä, että on niin kuin laadukasta se kohtaaminen ja se työskentely, mitä me sitten toteutetaan. Nämä on tärkeitä asioita ja sitten myös se, että millä tavalla sitten näissä hoitojärjestelmässä pidetään huolta siitä, että säilyy se niin kuin monipuolinen palvelurakenne. Et meillähän on tällä hetkellä itse asiassa, tiedän itse kun olen ollut THL:ssä mukana tätä muun muassa perusterveydenhuollon palveluvalikkoa siellä käymässä läpi, niin siellä on erittäin laajasti mukana kaikenlaisia niin kuin erilaisia terapeuttisia interventioita. Et siellä niin kuin, ainakin ne, mitä minä olen nähnyt, niin ei ole unohdettu mitään. Että kaikki on mukana siellä. Mutta sitten kun nämä rantautuu tuonne yksittäisiin niin kuin, näihin hyvinvointialueisiin ja sinne käytännön kentälle, tahtoo käydä usein niin, että ne kapeutuu ja tietysti resurssit on rajallisia aina, mutta että monesti sitten niin täältä tipahtaa sitten niin kuin ulkopuolelle myös niin kuin sen tyyppisiä lähestymistapoja, joista on ihan vakuuttavaa tutkimusnäyttöä, vaikkapa nämä psykodynaamiset terapiat, mistä sitä kuitenkin löytyy. No me on tässä niin kuin haluttu EFPP-piirissä pitää tosiaan siitä huolta, että tätä ei unohdettaisi, tätä menetelmien monipuolista palvelutarjontaa ja niin, ettei sitten nämä järjestelmän eri osat niin kuin lähtisi kilpailemaan keskenänsä. Niin kuin täällä on jossakin vaiheessa ollut sellaisia esityksiä, että perusterveydenhuoltoa vahvistettaisiin sitten näiden Kelan kuntoutuspsykoterapioiden rahoilla ja vedettäisiin niin kuin yhdeltä alueelta kustannuksia pois, laitettaisiin muualle, mikä ei niin kuin käytännössä sitten kyllä olisi millään tavalla järkevä toimi. Tällä hetkellä tässä nyt on ollut tämmöistä rauhallisempaa aikaa, mutta jatkossa sitten saattaa tietysti käydä mitä vaan. No joo, sitten on jopa semmoista, että tässä on mietitty, että minkä takia niin kun sitten alle 16-vuotiaat on suljettu tämän Kelan kuntoutuspsykoterapian ulkopuolelle. Nämä on tämmöisiä asioita, mitä joudutaan tietysti miettimään. Ja sitten tämä kysymys siitä, että millä tavalla sitten tätä niin kuin, hyvin laajaa joukkoa niin yksityisenä ammatinharjoittajana toimivia niin kuin psykoterapeutteja voitaisiin hyödyntää myös sen julkisen terveydenhuollon niin kuin täydentämisessä. Ei pelkästään tämmöisenä ostopalveluterapeutteina, vaan siinä suunnittelussa mukana olevina. Yhtä lailla kuin täällä on nostettu esille se, että on tärkeää, että näitä lapsia ja nuoria myös kuullaan, heitäkin otetaan mukaan tähän toimintaan. Että tässä on miettimistä, millä tavalla me saataisiin vietyä tätä parempaa suhtaa. Ehkä mä lopetan tähän ja jatketaan keskustelussa. Kakkonen, ole hyvä. Kiitän kutsusta tänne näin. Ja ajattelisin, että Veera ja Olavi sen verran tyhjentävästi kuvasitte tätä niin kuin järjestelmää. Minulla ei siihen paljon nyt ole lisättävää ja en lähde tuota samaa toistamaan. Mä mietin, että jääkö minulla vähän tällainen niin yhteenvetäjän rooli tähän näin. Ja viimeisenä mä ajattelisin, että muutaman sanan näistä niin kuin tasoista voisin sanoa. Kyllä mä ajattelen kanssa, että mistä tänään on puhuttukin, että tämä yhteiskunnallinen taso, yhteiskunnan rakenteet kaiken kaikkiaan. Että sieltähän me lähdetään. Eilen Keskisuomalaisesta katoin, oli artikkeli uudesta tutkimustuloksesta. Siinä oli niin kuin PISA-arvosanojen tai PISA-tulosten niin kuin yhteyttä siitä, että mihin nuori lähtee jatko-opiskeluun. Se ei mikään mut siinä kiinnostanut, vaan sitten siinä oli niin kuin
otettu esiin se, että ne nuoret, jotka jo yläkouluiässä kokee uupumusoireita, niin todennäköisemmin suuntaa lukioon, ja ne nuoret taas, jotka kokee kyynisyyttä, niin ne suuntaa ammatillisiin opintoihin. Ja tänään tuossa junassa sitten, kun tänne tulin, niin katsoin sitten vähän noita kouluterveyskyselyn tuloksia, mitkä on just valmistunut. Niin siellä sitten nimenomaan uupumusasteista väsymystä koulutyössä 8.–9. tytöillä niin tunnisti 43%. Et se on ihan hirveä määrä. Ja sitten lukioiässä noin 40% tytöistä ja ammatillisessa opinnoissa 24%. Pojilla luvut oli jotain 5–15 muistaakseni. Et selkeästi yhteiskunta kuormittaa vähemmän poikia tai pojat vähemmän kuormittuu niistä paineista, mitä yhteiskunta asettaa. Ja mun mielestä toinen sitten huolestuttava oli se, että riittämättömyyden tunne opiskelijana, niin 8–9-luokkalaisista koki 30, siis tytöistä nimenomaan 37%. Että jos me ajatellaan, että peruskoulu on se niin kuin ponnistusalusta tähän yhteiskuntaan. Ja siellä on osallisuudesta, puhutaan paljon, puhutaan siitä, että miten näistä nuorista, miten ne pääsee kiinni yhteiskuntaan. Niin se, että kyllä näissä niin kuin yhteiskunnallisissa rakenteissa niitä pitää ehdottomasti miettiä, että millä tavalla me pystytään siellä jo tukemaan sitä nuorten niin kuin mielenterveyden hyvinvointia. Sitä, että nuoret lähtökohtaisesti jaksaisi. Mutta sitten toki justiinsa koen myös tärkeänä tämän myös ennaltaehkäisevän työn muutenkin kuin pelkästään yhteiskunnan rakenteiden osalta. Just kouluterveydenhuolto on tärkeässä roolissa. On tärkeää, että on niitä matalan kynnyksen palveluita, varhaista puuttumista ja sinne niitä lyhytinterventioita, mutta kyllä mä erikoissairaanhoidon edustajana huolestuneena seuraan tätä keskustelua, että se erikoissairaanhoito, jossa kuitenkin niin 7–10% ikäluokan nuorista on, niin se jää niin kuin puuttumaan tästä keskustelusta. Ja mä ajattelisin, että ehdottomasti näin, että niin kuin sitä niin kuin jo sinne niin kuin rinnalla kulkemista ja sellaista, että kun nuori tarvitsee apua ja on valmis hakemaan sitä apua, niin sitten sitä saa ehdottomasti perheet mukaan sinne niin kuin, niihin matalan tason interventioihin, mutta kyllä me vaan vielä toistaiseksi ainakin erikoissairaanhoidon palveluitakin tarvitaan ja samoin tarvitaan ihan näitä EVA-yksiköiden palveluita, vaikea-asteisesti oireilevien nuorten palveluita. Että toivoisin tähän keskusteluun sitä, että tarkasteltaisiin tätä kuitenkin tätä palveluketjua kokonaisuutena, eikä niin, että sitten nyt huomio on nimenomaan näissä niin kuin ennaltaehkäisevissä ja matalan kynnyksen palveluissa, ja sitten ne nuoret, jotka voi todella huonosti, niin heidän palvelut jää niin kuin vaille sitä tarkastelua tässä tilanteessa kokonaan. Ja jotenkin mä ajattelisin, että just se syrjäytymiskehitys kuitenkin on just näillä vaikeimmin oireilevilla nuorilla, niin se on iso riski. Toki niin, että kaikki syrjäytyneet ei ole mielenterveyshäiriöistä kärsiviä nuoria, mutta heillä se riski on iso. Ihan samoin kuin justiinsa aiemmissa esityksissä tuli tämä niin lastensuojelulaitoksiin sijoitettujen nuorien erityistarpeet. Toivoisin, että keskustelussa pysyisi mukana myös nämä erityisryhmät, nämä niin kuin vaativan tason palveluita tarvitsevat lapset ja nuoret. Nyt mä haluaisin kiittää kaikkia teitä, jotka olette tässä, ja kaikkia teitä, jotka olette täällä. Ja sanoa, että tässä kai se toivo on, kun me ollaan kokoonnut tätä asiaa pohtimaan. Kiitos teille kaikille.